Hei, tänään imitoidaan kissoja. Juu, ei mahtuu, kerro jossain mitään. Eli aloitetaan. Moikka. Kiis. Miau, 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 miau. Tänään meidän piti tehdä palaveri, niin. Miau. Milloinkaan, kun me ei tehty sitä viime viikolla. Miau. Outoa. Pitäisi alkaa vähän hienoimpiin hommiin, kun tällaiset nynneröitut on meillä nyt. Tässä on nyt te plussa. Varautukaa. Tämä ei ole ihan tavallista, mitä yleensä kissat tekevät. Eli varautukaa. Kiitos. Kiitos. Suolakurkku. Suolakurkku.